se olisi sitten tosiaan kattotelta vuoro. Perusideahan tässä nyt on käytännössä se, että jokaisella puolella meillä on nämä ikkuna-aukot, joissa on metallitangot. Nämä otetaan joka suunnalta irti. Toki käydään sisällä katsoa, ettei jäänyt mitään tavaroita, kerran jäi auton avaimet. Ja sitten oli kiva kaikki pakattu, alkoi pohtia, että millä saisi auton käyntiin, niin homma uusiksi. Mutta joo, joka puolelta metallitangot irti. Kenties laitetaan ne talteen. Ja sitten kun se on homma siinä, niin tuosta käytännössä tikapuista otetaan kiinni. Ja nostetaan pystyyn ja annetaan kipata kumoon toiselle puolelle. Ja sitten kun se on siellä, niin käytännössä tässä tapauksessa kiivetään tuon auton lavan puolelle tai reunoille. Ja tikkaat laitetaan lyhyeksi ja sitten toi suojapressu, joka tällä kertaa on tässä, senhän saisi tuota irtikin, niin kiipsautetaan se tohon päälle ja pikkusen laitetaan reunoja nätisti suppuun tonne ja pieniä lipareita ylös ja pari tarranauhaa kiinni ja vetoketju ympäriltä kiinni ja kiristysremmit yli ja se olisi siinä. Tässä melkein hitain vaihe on aina noin tankojen poisotot, mutta niin siitä sekin homma lähtee liikkeelle.